Lagis. On. Toi vituarista kun jäätyy niin vitun kauks, viides sekunniks. Joo. Sä et yhtään tiedä missä sä oot enää. Mun varjoja ja parvekkeen kiinni ja siihen mä juuttuin. Nyt tää lakaa tähän vitun alku niin saatanasti ihan. Nyt on kyllä paska tarjonta. Ei tänne vissi tullu ketään muut. Ei vissi. Hyvä. Mulla on holographic sight. Onks teillä laset? Ehe. Pyssy. Piston. Pinanity. Mulla on magnumi perkele. Tääntö luuhun. Se on just hyvä, kun siitä sä nyt 7-6 on tosi suora. Mulla shotgun. That's okay. Vitun kova. Osuis vaan. Se on oikeesti ihan vitun kova se shotgun plus choke. Vaan saa choken. Eikä otte seven. No onkin joku käynyt tän korkeen, missä on tää halli. En oo näkyy. Täällä uusi. Joo mä käynyt. Täällä oli uusi. Ei missä ois ylimääräis reppu jäänyt. Mielestä se talossa on jos minä tuu appi. On näköjään. Mitä se ylimääräinen enää on? Mielestä on toinenkin vielä. Eikö ei ookaan. Let's go, helvetti näitä. Täällä on mitään ylhäältä. Mennään sinne seuraavaan kylään. Kyllä se näin on, vaan mentävä. Tortti. Mises Zone? Jes, me ollaan Zonellakin niin vitusti. Pelkkä paska uzi. Kiri uzi. Mitä miettää kunnon tykee? Alku. Malmi ja sorsa myös. Mä aloitan ensimmäisen tästä. Mä menen tuohon tietoon sen puolen suoraan. Ok, ok. Sanokas O4-ksi. Täällä on reppu. Yks levu reppu kylläkin. Jätä sinne mä tuun kohta. Täällä on starri. Mä en kyllä se reppu. Täällä on boostas. Mitä se Juuson oli? Haulitko ja toi vitu magnumi. Mitä tuo on vielä? M16 shotteni. Mulla on level 1 reppu näissä. Juuson tuo oikees karri. Joo. Mä otan tosta vitu foregripin messi. Mä tuun sinne nyt. Oliks se hallis vai tästä alas? Hallis. 4x saa. Vittu on mäkin. Ui vittu, 3x90. Ei ku 66. Nise. Kybärä. Täällä on nelonenkin saat. Tarviiko ku tähtäämme? On 4x. Ei tarvetta. Oikea M4 vai? M4 on helppo. Se uusi, mihin menee kaikki vittu modit sun muuta. Joo, M16. Mise? Mulla on tää M16. Se on vittu muuta. A4. Mulla on holographic sight, jos joku tarvii. Tähtäimmiä. Mulla on AK ja M4 on. Tarviiks AK Fortissa veni kuteen? Ui vittu level 2 reppu. Flashhideri. Level 2 vesti. Mulla on kans AK sen kuteen sit. 5-5 kutoista tarvitsi jonkun verran. Rom. Mä tinkiä. Mikäs toi? Täällä on AK-47. Haluu joku? No niin joo. Voi katota. Mä haluuks joku mun aikon vittu kuritsi? Itselleen. Mulla on 8. Hyvä. Hyvä, voisin AK ottaa, jos sä haluu. Onks se täällä vai? Se on siinä parvekkeella. Ei mitään ylimääräistä tähtäviä. Mulla on holografiikki ylimääräinen. Ei ku mitä vittu? Toinen talo.
ei siis tää ollu tää koppi tässä. Täällä oli aika. Onks sun kute siihen? On mulle jonkun verran. Tipoitan mun haulikon kudet. Tota. Ootas nyt. Avaudun ihan väärin tää homma näissä. Tossa haulikon patei. Oliks sulla 7 kutta ylimääräisen? Vitusti. Anna. Tosta. Thanks. Oliko jollain toi ylimääräisen saitte? Holograppi tossa. Thanks. Joudus menee jo tuolle se. Joudus. Joudus. Nyt on haulikkaa choke siihen. Niin se. Nice. Musta tulee kunnon vitu SS Waffen. Joo. Tää kyllä varmaan käy. Ei tänne kyttu ketään oo päässy vielä. Moi sinne. Voi varma. Eri mieltä. Slightly. Ei ku niin joo. Sähän lens 15 tästä ohi teeks enkö? Joo. No mä otan ekaan kudin ottaa niin pelakkaat. Ne. Ja mä otan sen takia 2 metriä perässä, että mä voisin. Juosta pakoon. Ei tuu ollenkaan. Jee! Isis kutosin. Mä tuun samasta läveistä. Pääskään taas silleen, että vittu nyt tuu hyvät kierit perkele, sit kuolee vittu eka ja... Toni vitun perseestä. On tää käyty. Täällä on yksi ylimääräinen tähtäjä tarjoa kuvia. Ei. Täällä on pankkeja. Onks se näköjään. On täällä vittu, hei. Mitä? Kato läji, kato läji. On vai? Oh. Uudelleen, let's go. Ei mennä sinne. Miksei? Mun mielestä ei röömis joku. Josko mä en ainakaan halua mennä sinne. Josko voi päästä vauhtia. Mua ei ainakaan kiinnosta mennä sinne kuolemaan. Mä tiedän, että tulee vittu turpaa vaan. Ne kuulee meidät, kun mä juosta, jos kipistet päällä. Ota seisit, miks? Seis. On siellä porukka. On. Katsotaan näistä ikkunasta näkeeks täältä niinku katolle, täältä se. Tossa on hyvä aku. Mä kierrän tuonne vastapuolelle. Mä koitan katsoa sieltä ikkuna. Pysy tuon pisää vastapuolelle, katsotaan tänne kattoon. Tai katolle. Tästä jo. Tosa näkyy. Sä? Joo, mun yläpuolelle suoraan. Joo. Näet sä ikkunasta katolle? Ampuks sua? Näen mä tänne toisen puolen. Selkään tulee ehkä. Ne on tuon niinku jumppasalin kato. Siin korkeammalla osalla mun mielestä. Eli ihan tässä meidän yläpuolella. Ei, kun se on joku konfirmaatiohuone. Mä koitan mennä tästä sinne katoon. Ei ihan suora yläpuolella. On vai? Mä en halua jäädä tähän. Onko teillä paljon jotain merkittiä? Mulla on yksi first aid kitti, painkilleri ja... Mulla on 2 first aid kittiä ja drinkki ja painkilleri ja bandage. Nice. Kyllä me voidaan hetkiä vähän damaakin ottaa. Joo, ihan tuohon yläpuolelle. Mä ampuin jotain muuta, kyllä pitäisikö koittaa flankata. Mä pitää nyt toisen puolen kattaa. Mä koitan kattaa näistä ikkunoista, tänne katollis näkee. Joo, jumppasali katolla. Niinku vähän vielä. Ihan mun vierestä. Mä oon tässä rappus, aiku toi jännittää. Ihan oikein puolelle. Tapoin yhden niistä katolla. Ammuita tikkunasta katolla. Näis kato missä mä oon. Näis näkin katolla hyvin. Ja mä oon tässä ovella. Toppi katos oikein vai vasemman, mennään yhdessä. Mennäänkö mennä? Joo joo. Kato oikein. Tän nyt ennistä me. Ei ketään enää poissa muualla. Täällä on 3 äijä. Juu. Ja sehän siellä ylhää vai? Joo. Mä tapoin yhden sinne ihan ylös. Granaatti sinne. Toinen. Makaamas.
tulee. Knokkasin yhden. Yks tulee tää päälle. Taboi. Ne on kuollu kaikki. Äkkii sinne ja vittu maihin ja merkitti. Kuka savutti tän kokonaan? Mä. Mikä? Pandui 556. First aid kitti. Smoke. Mikä toi on? Sniperi. Onko se just se uusi nipuve? VSS. Tää ei oo mikään sniperi. SKS olis. Tiedäks mä on se, eri. Kun tähän meni 9 millisi. Joo, se on se uusi. Tulkaa hakee 7-2 tästä. En mä tarvii. Tarvii jompikumpi. Ja toinen teistä. Mä tarvii 556. Nyt on 165 kutin. Tuo katolla. 120 kulmaa siellä näkyy pää. Kerrostalo. Ja tuo alhaakin juoksee nyt. Näet sen. Menee talon sisään. On samassa tiimissä. Kolme jää, ne menee samaan taloon. Se on sama tiimi siellä yhdessä talossa. Tätä 20 toi kerrostalo vähän. Juu. Apu ne tänne. Ne ei ollut sama tiimi. Joo ei. Päätistä jossain jotain englantia. Kato. Se katoo vilppu. Pää näkyy. Se on kaksi jää. Mikä suunta? 120 kulmaa. Toi ihan niinku tän puolimmanen kulma. Se on verkko ääntä. Vittu southwesti kulma. Mä katsoin, olisiko täällä jotain kivaa vielä. Onks se nyt kuinka paljon pörstit itteen? Pari. Kolme. Onks sulla uusi? On mulla yksi. No niitä voitiin muuttaa sit jos tarvii joskus. No yks medkittikin. Mitä safety? Jalla. Kun tossa on toi saatanan mänty, eiku koivu edes. Niin näet kunnollisin. Ja onko ne siinä koivun takaa? Joo. Tarvii uusi 762, ei vissi. Ei. Onko ihan katolle näkettä? Voi olla lähti menemään. Kenellä on silu? Häh? Onks sulla silu tuoppi? Tää se oli uusi lipu. Jaa. Kuuntele. Se on vittu sileä sit valmiiks satana. Juu juu ja 4xKP on valmiina. Jaa. En mä tiedä kuin tehokasta on, kun tähän meni 9 milli. Oli tää lisää 9 milli. Ainakin mulle. Olis telttiase. Oh, mitä se on? Sitä se on vittu. Sitä se vittu kyllä. Jäädä tähän väijykuunnes näkee. Niin tuot sun ei mene. Tässä on auto, saatana modeki. Automode. Häh? Auto, siis automaatti. Jaa niin, auto. Auto. Sitten viesti. Steam viesti vai? Joku tekstiviesti. Joku ampuu. Ootteko se tää vielä? Joo. Charge. Safe liippuu ihan just. Noista aloista, noista ikkunasta näki vitu hyvin katolla. No kyllä kai saatana. Kyllä mäkin tällä puolella näin. Pieni tässä on ollut. Kato, tossa on kitti maassa. Mata sen. Ei, mulla mahdollista. Ota tosta. Tai on mot kitti sulla. Kolme.
No joo. Hetkonen. Lipas mulle tosta extended mag. Painters. Nyt on fully decked vittu. Mullakin on. Skarre. Sä tarvitsi joku 5-5 tosi. Joo niin tarvitsi sä. Tää voi ottaa. Mulla on 40-164. Mulla on 40 vittu 30-240. Jaa. Mulla on 30-30. Tota. Thanks. Mä en saanut kaikki tuon hakea loput. Mä voin ottaa. Täyttää 762. Sä tarvit niitäkö vai? Eikö se oli? Taas tuolla ylhäällä niin vitusti. Nyt mulla on 40-223 vittu skarriin. Täällä on ysi... Haluatko sen yli ysi mennä niin vaan nouksi kolme? Halu. Sin maas. Tone, nyt pitää lähteä. Southwestiin. Aika pitkä matka. Hypätään alas ja kato, tossa on toi katos, mihin voi hyppää. Tänne. Oho, näyttäkin aika. Ja tänne. Täällä on joku pärräytä, nyt on joku. Tässä on, ei ollu. Missä meidän auto oli? Eihän meillä oo auto. Tässä oli jossain, mä näin tuot katot. Kuinka vitun kaukaisesti oli? Tonne suuntaan. Westi, niin perkeleesti. Droppi tippuu 240. No mitä vittua me taas sekaan, että... Onks teillä molemmille yhdet tapot? Oh. Ei. Tuolla oli onks se tiellä vasemmalla 2 ja 3. Kolme ja. Olisiko meidän mahdollisuus suuttailla? Voidaan. Ei, ku aika huono. Mä voin siluta. Tää juostaa tonne kohti, katsotaan tähti, jos toi kunnan takaa, kun ne menee tonne kämpi. No varmaan se taloutiimi. Tää tuntuu siltä. Niin varmaan. Mitä olisit kampu? Aamun kerran, osuus melkein. Eli nyt tiedet, että me ollaan täällä. Ei, mulla on silu, ei ne tiedä yhtään, mistä tulee. Tuo nyt ei näe yhtään, missä on. Ne meni eteenpäin. Onko se edespäin jo? Nyt sinne ekaan taloa ainakin koukkuu. Joo, ne meni eteenpäin. Tästä on aika hyvä ehkä ampua. Voi vittu, varo se kääntys. Ne ei päässyt 2 yli sieltä muurista. Joo, ne muurin taakse pari ajan. Mikä muuri? Mitä tuossa? Ammuta, ammuta vaan. Kaksi on sopaa yhteen. Joo, mä näin ku pöllähti. Yksi juoksee tuolla pidemmän vielä. Tossa on 2 ehkä jo mistun talon kulmalla vielä. Mä knokkasin yhden. Joo, tuut suoraan päähän. Muista, se on enemmän vestissä se yksi ajan. Varokaa sitä. Laita poi yhden. Hyvä. Onko tuolla talon takaa joku? Missä vestis päin yksi? En mä tiedä enää. Sinne pääsi juoksi. No oliks se kenen mä tapoin? Tonne ihan pellolla vai? Eikö tuon talon takaa? Eikö tuolla on yksi vielä vestis päin? Tulee tähän mua kohti. Joo. Mä näin se. Se on ton pakun takaa vai? Tohon se pysyy, meni maahan. Pakun takaa. Se on paketun takaa. Sama talon kulma kuin tapoit. Siellä on yksi äijä tähtäille. Mä otan sen paku äijä. Laitin karnatin sinne. Rocket. Ei mennu asti. Knotter sieltä kulmat, se on viimeinen, ketä se auto. Onks tuossa, niin tuossa pakun takaa jossa? Pakun tällä puolella. Tuossa mä näen sen. Kuoli. Jes, no niin, se oli siellä. Tapoin ton toisenkin. Jäädään me luuttaa vai mennäänkö? Juosta meillä on, tai mä katoinko sillä jotain vittu merkit. Pelkästään merkit tipaskit ylös. Kuten on niin vituista. Me ei tuossa ollu mitään. Fuck. Seittemän kuus kakko sinin perkeleesti. Savo ihan meidän, kaasu ihan meidän takaa. Oi vittu, mä kiin. Oo. Aha. Yeah, vittu nyt mennä aika. Tossa on auto, auto ois tota vasuri. Ottakaa. Tai älkää, ihan sama. Vitu ku juosta vaan, se ei oo niin pitkä matka. Joo, se on näkyy, mä näen sun sonen jo tosta. Jääkö tää vielä niin pasatu? Ei. Ei tullu miss. Sonen vähän
Borana naamaa ja sit jatkuu. On mennä aika pitkä matka. Se siirtys taas nyt on jäätö kaasuunnistuu. Kilättävän kittiä sit mennä. Joo, vähän piltsuu naamaa ja sit vasta. Riittääks pelkkä pilleri? No ei mulla, no ei kai joku banda. Joo niin, vois vetää joku bandon tai kolmas. Se hiilaa kumminkin aika paljon pitkän pidemmän päässä. Laitan pörstä kiinni. Ei tavaa. Laitan nyt penkille eri vielä. Joo. Mä meitään kukkulan pää kattoo, jos näkyy sitten. Laitan tosta energitrinkki naamu. Kirkon päällä. Kirkon kukkula, 2 äijää. 3 äijää. Oota vähän aikaa. Okay. Suora mua edes. Luopilas nipu. Saupesti suoraan. No, kohta 240 kulmas. Suoraan musta eteen vai? Siinä on yksi vielä tosa. Yksi vielä. Yksi kallion. Älä hyvä. Siinä on mennyt 2 eteenpäin jo. Tosa, nyt mä oon suora mun edes tossa. Ne on vitun levittäytyneellä avalla nyt. Ja tosa näkyy. Tuu enää, no aika lähes sitten siinä varokaa. Niin joo. Mä sanon mennä eteenpäin. Ei ne ampu jotain muuta, menemme selkään. Mennään otos jossa pusikossa, pepelikossa piilossa. Päästä selkään ampu. Juu, tossa näkyy. Nyt on 4. Aurus muu. Aa, klokattu pois. Klokkas. Ottakaa nyt. Mä tuon ottaa. Ei oo, ottaa. Tapaa vaan. Ei mulla mitään. Pysy siin. Ne on tuon pikku harjoitin takaa nyt. Joo. Noni, me vaan. Mä etin savu sinne. Eikös tunni? No, kyllä se tunni mulla ainakin lakaa vielä. Hyvä. Tässä no. Mäkin järjätän toikin, mutta... Rukkasin 2. Mä näen sen vikankin. 2 vielä. Mä näen sen vikankin. Rukkasin vielä yhden. Yks näin. Mä etän poin viimis. Yes, 6 kills. Wuuu, sama kakas! Tuleekka teikin käyttää haulikkoa, tää on niin vitun kovaa. Tuukaa zoneella. Kari kertaa skope, vittu sitä saat tuohon. Perkele. Onks se semmonenkin? Onks se kari kertaa enemmän? Oh. Hetkon, oliks noin mitään? Mitä ei saa? Ei mitään saa. Saatana nainen. Jaa, mä ketään siel puhuu sen? Nohan sä oot vittu laittanut mun 76 viestiä, nyt sä oot tullut videopuhelua ja pällistelee tuolla puhelimessa. Ja sain mä 600 viestiä, en mä ehtinyt mitään lukea, kun on vähän hektistä. Ei se mitään kypärä ollut missään loppupäkissä. En mä sitä videoa ehtinyt, kun mä oon niinku kiireellistä. No voin kattoo sit, kun me vittu voin tätä paskapeliä. On mun moottoripyörä parannut. Mitä? Näin. Tuo siellä. Eiku en näkkä, pistä mun uudesta. Ennen, vaikka. Mä löin luurit sut. Satana, nainen. Äijällä on killeen niin perkeleestä. Sulla on 6 vai? Juu. Mulla on 2. Mulla on 2. Ottakaa haulikko vaan, tää on niin vitu kovaa. Tossa on muuten lootiboksi droppu. Varmaan otettu 3 kertaa. Oikeassa on. Oikeassa on jossain. Tossa on tämmönen pyörä, jolla mä sivuun olen. Harjantakaa. Ja mä ajoin sitä tänään just. Tota sama. Harjantakaa näin. Ja se oli tuonne kaupunkiin päätöön. Varmasti. Niin tuossa Nordtestis jos se. Niitä suoraan Nordti oli enemmän. Mä menen Jonin kanssa sinne. Kyllä äkiset saatana. Ihan lähellä. Joo. Se on ihan siinä harmi täältä kaa. Voi olla sit enemmänkin varoakaan. On niitä. Mitä ne on? Pitää saada hengit ennen. Tos näkyy auton takaa yks ei. Nokkasin yhden. Soitkaa, mä menen haulin mukaan lähemmäs.
Mä tuun kans. Niillä on kaks kun on kattona siihen. Tapoi yhden. No se on yksi maassa. Mut kun on katti. Se on suoraan mun edessä, siinä puun vieressä. Tapoi jonkun. Aa. Mä tapoin yhden. Elvyttä kaikki. Mitä se yksi on? Ne on kaikki polvissa. Niitä oli kolme vaan. Kaksi oli kun on kattu valmiina. Alue tulee, voi vittu. Heti kun sä tuli mut ylös, niin juoksi alue. Mun on pakko mennä kans, mulla oli vähän helppi. Shit, juokse! Tänne. Täytyy jäädä pannetta. Ei, mene takaa. Äijä, yksi äijä. Mä kuolen kohta. Jättäkää mut sit, jos mä kuolen. Missä vestis? Takaa suoraan, suoraan sut takaa perkele. Se on hiukan susta oikealle ehkä nyt. Hiukan susta oikealle ehkä. Vittu kun ei näe, kun toi alue on. Suoraan mun eteen, 120 kulmaa. Näitä sä vuosi nyt. 120? Mun mielestä on nyt siellä jossain. Mä vähän eteenpäin. Mäkin me vähän eteenpäin sanoin. Mäkin. Vittu taas lähti kypärää, saatana. Oi vittu. Toinen kypärä. Vittu, kun se on tossa meidän takaa. Minuutti olis kyllä aikaa, pitäisikö käydä väijyssä vaan. Varrotan tosen. Tuolleks sun muuten äijä tossa vasemaa pellus vittu tätä muuta joka puolella näkyy. No toi oli sulla. Ai saatana, nyt sattu. Jossa on muuta, tossa on ihan edessä yks äijä ampuu vittu. Mä näen, se tulee sulla päin. Ampu sitä, ampu sitä. Se on suoraan sitä puun takana. Kuoli. Hyvä. Mä pakko laittaa kitti. Munkin. Tuolla näitä. Tuolla on muuta South ja Southwesti, tuossa on toi talo, niin siinä pikku kämpää oikealla puolella. Juu. Tää on muuta vissiin tänne päin. Tuolla on pari knokattu, vittu tästä loppuu kuritäkki. Nyt näkyy. Sitä on muuta. Mennä lähemmäs vaan. Kaksi on tuolta tieltä. Mua ammutaan. Alue kutistu näkyy. Ai! Mistä ammuttiin? Talout. 120. Vasemmalta tulee auto. Tulee kiire pian. Tulee, pakko laittaa merkitti. Joo, sitten pääsee karkuun hyvin. Tossa on aijaten takaa suoraan. Mien takaa? Takaa. Joo, sä oot vesti suoraan. Mien takaa, joo. Mä tapoin jonkun. Näistä. Onks se tunnelinen? Joo, oh, vittu mulla. Tää on tunne. Mä kuolen. Tuo vittu kuormaton taakse. Mä kuolen. Mä ehkä kuolen. Aa, auttakaa! Ryömit tänne vaan, ryömit tänne. Mä koitan. Kohta tuli kolme ajaa. Suoja. Kolme sekkaa, kaksi sekkaa. Yksi kun on kattu. Noni, ne tulla. Mitä ne on? Vittu mulle on kytti. Lisää ne on suuntaan. Suoraan siihen lootboxiin. Musta 75. Takana tuo. Tuolla on kyllä. Tuu tänne puolelle kiveen. Tossa sulla kitti. Siis sieltä mihin uudelle juoksee, niin siellä on porukka. Joo, tää suunnassa. Kuus hengis. Sä loput. Ei kaks popo. Kohtati vasta tästä. Sieltä ammutaan sen puujuuret. No vikat. Kaksi vikaa. No molemmat siin vittu puun. Mikä puu? Toi vittu matala, missä on paljon lehti. Ja tossa oikealla toinen. Toi oikealla toinen just. Se oikea puu toppi. Ja vasen puoli yksi. Mä en tipu ihan just. Knokkasi. Se on yksi enää. Kumma? Se vasema. Eli oikea puolella yksi. Ja se makaa siin. Mä oon knokattu. Tappakaa se. Se on yksi siin. Tavan yli se mulla on vittu vähän helppi. Mä... Se saa kaasusta kohta. Mä russaan nyt. Toppi taaksepäin täällä on kaasut. Tuu tänne Topi. Se on siin. Puu oikea paljon. Puun oikea puoli. Ei oo, mä näen. Mä kuolen just. Nokket. Se on yksi, se ottaa kaasusta. Ota pakki vaan, se ottaa kaasusta. Mä kuolen. Emme. Tulee. Se on siin kyykys kaasun vieressä. Puust hiukan. Niinku tän sinne päin. Siit ihan suoraan mihin katot. Joo, mä tiiin missä se on. Mä en pysty kattoo Joni. Mitä vittu? Vittu mä jännittää Joni.
Vittu, mulla on syke 180. Missä se on? Täytyy granaati. Tää tuossa. Ei oo, tapas se. Yes! Yes! Nice! 4 tappo. 5 tappo. 9 tappo. Vitsä, vittu me ollaan hyvin. Aa, vittu on jännä. Ei, mä niin vittu.